Terve! Terve! Me ollaan nyt täällä metsäretkellä ja toivottavasti kaikki muukki on siellä metsäretkellä ja mukana. Me etsitään tässä nyt nuotiopaikkaa. Meillä on tässä vähän nyt tiukat paikat, että me lähdettiin kyllä, mutta ei meillä ole mitään käsitystä, mihin me mennään. Mutta nyt tässä kun hölkätään, niin meillä on kuitenkin yksi juttu takataskussa, eli meillä on puhelin mukana. Ja navigaattori, onko? On. Joo. Niin nyt soitetaan, kun eihän me tiedä, että missä se tuolla metsässä on se meidän leiripaikka, nuotiopaikka, niin pysäytään hetkeksi. Soitetaan sille navigaattorin tätille. Pieni hetki, kun mä sen puhelimen saan tuolta luuri korvaan. Sano niin, sitten tulee niitä koordinaatteja. Niin... Joo. Mä ensin... Kolme. Ota kolme hyppyä. 1, 2, 3. Joo. Sitten 5 kyykkyä. 5. 1, 2. Joo, hei täti. Mä yritän täältä hirveänä soitella. Ja ei se vielä vastaakaan. Teinkö mä yhden liikaa? Tein. Sitten 4. Jalan nostua eteen. Noin. Reilusti. Ja 1 vaaka. 1 vaaka vaan noin. Sitten on 6 pikajuoksua. Ja sitten 1 kyykky taas. Ja 2 hyppyä ylöspäin. Jännittää. Soittaa. Hälyttää. Hei täti navigaattori, kiva kuulla sun ääntä. Meidän pitäisi löytää sinne leirinuotiolle. Joo, ollaan. Me ollaan menossa. Me saadaan kuulemma istua retkituolille siksi aikaa. Nyt voi istua ihan tämmöisellä. Joo. Ja sitten voi, jos haluaa, niin tämmöisellä toisenlaisella retkituolilla istua. Niin. Ahaa, sä annat koordinaatit meille. Joo, nyt oppa tarkkana sen navigaattorin kanssa. Ja nyt tulee pitkää pituutta. Haloo, joo, pitkää pituutta. Joo. Joo. Yes. Ja toinen. Ahaa, paljon leveyttä. Mitä otas tuoltakin? Joo, kaikki, ota kaikki. Niin, meitä on tosi paljon lähössä sinne. Joo. Joo, me ollaan tarkkana. Kiitos. Hei. Suunta on selvä. Me lähdetään niin tuohon suuntaan. Okei. Okay. Mä laitan puhelimeen tuonne. Jos sattuu, että soittaa se täti uudestaan, meni takaisin vielä. Mä laitan sen tuohon loippuksi. Joo. Eihän mä sitä saa. Kauhe, mikä siellä tulee vastaan? En kyllä näe ihan kaukana. Pitäisikö meidän vähän tuota... Zoomataan vaan. Laitetaanko automaattikiikarit päälle? Me laitetaan automaattikiikarit. Sä voit ottaa ne semmoset omat kiikarit. Onko kaikilla automaattikiikarit? Hyvä. Jes, hienolta näyttää, mutta nyt näkee paljon paremmin. Joo, wow. All right. Hei, kato, siellä tulee joku silta. Joo, tämmönen kapea lankkusilta. Oi. Mennäänpä sitä lankkusillaa yli. Varovasti. Joo. Tää on tosi kapea, vaan yksi jalka mahtuu siihen. Joo, nämä automaattikiikarit muuten zoomaa melko hyvästi. Tuohon näkyy tosi hyvin. Näetkö sä? Nään. Joo. Kyllä tää pikkusen jännittää kuitenkin. Meinaa pikkusen täristä jalka. Joo. Hyvä. Vähän kääntyy. Joo. Aika tarkkaa pitää olla kuitenkin. Voitte saa vähän kokeilla, että jos haluaa yhdellä jalalla vähän taiteella sillä sillalla. Mutta varovasti, ettei sitten tipaaha. Hyvä. No niin, päästiin sillä yhden. Olipa pikkusen tiukka paikka. Anna mennä vaan. Juokset oikein. Nyt meillä on... Katoppa taas ne
navigaattorista, että mennään oikeaan suuntaan. No kyllä me on pikkusen harhauduttu polulta. Otetaan tuosta tuonne päin. Okei. Okay. Hei, kato! Mahtavaa kuraa lätäkö, jes! Nyt otan vähän vauhtia sitä ja hyppää se kuraa lätäkö yli. Hyvä. Mä kyllä tajan hyppiä vähän sen. No mäkin tuun sitten. Ihana! Oikein kunnolla. Pikkusen pitää saada sinne vähän. Ja jatkuu. Älä enää mene sinne kuralle. En mene. Hyvä. Mutta sitten kun tullaan takaisin, niin voidaanko olla vähän kauemmin? Ollaan, joo. Hypitään pikkusen enempi vielä siihen. Ja me entäs kääntyä nyt tuonne päin. Okei. Mitä ihmettä, kauja sumppu tulee vastaan. Siis kuusia, matalia kuuseen oksia. Oi. Meppä matalana, että niihin osuu. Kauja, täällä pitää ryömiä aika oikeasti. Täällä pitää ryömiä, ei täällä muuten pääse eteenpäin. Hyi kastemato! Näillä näkee näillä automaattikiikareilla pikkusen tarkemmasti, mitä täällä maassa on. Yök. Tuo on varmaan joku sittisontia, niin se tulee sinne päin. Äkkiä. Vieläkö? Kyllä, nyt päästiin. Hyvä. Nousta taas ylös, otetaanpa taas suunta. Katoppa. Tuonne. Hyvä. Hei, kato mikä oja. Pitäisikö me mennä niinku sitä ojaa pitkin näin suoraan? Ei, jos laitetaan tuota toinen jalka sinne ojan toiselle reunalle okay. Ja toinen tälle toiselle. Joo. Niin näinhän me päästään. Oho, joo. Paljon parempi näin. Pikkusen joutuu vähän poloviakin nostaa, ettei kastu sukat eikä. Paitsi että onhan ne jo märä, kun hypittiin siellä kuralle täksi. Ja sitten pientä juoksua. Hei, kivet! Hyppää kiveltä kivelle yhdellä jalalla. Korkea hyppy sieltä, niin että päästään sieltä puroon yli. Katoppa vielä sillä. Mitä näkyy? Hei, näkyykö tuolla se meidän, voiko se tuo olla se meidän leiripaikka? On. Se on. Sinne. Juostaan. Nopee. Meillä on sitten yksi yllätys leiripaikalla. Hyvä. Kato mikä ihana. Joo, hyvä. Mahtava nuotiopaikka. Voidaan varmaan ottaa nyt nämä kiikarit. Joo. Kyllä. Nyt alkaa nimittäin lätynpaistotuokio. Me ollaan päätetty, että nyt me paistetaan lättyjä. Ja onneksi meillä on kaikki kotuone eväät. Onneksi otin. Mä sanoin, että repussa on kaikkia tärkeää. Tuossa on sulle kulho. Kiitos. Ja sitten vispilä. Noin. Sitten täältä tulee jauhoja. Otakin. Kääntäkää oikein kunnolla vielä toisella kikällä. Noin. Hyvä. Sitten mitä siellä vielä on? Maito. Joo. Lurrutellaanko? Noin. Sekoota. Vähän lisää itämäri. Kiitos. Noin. Vieläkö? No, mä haluan, maito riittää, mutta mitäs muuta sinne lättyihin nyt tarvikaan? Tietääkö joku? Lättyihin. Mitä laitetaan? Sokeria. Sitä ei tarvinnut kauheasti. Mä voin heittää sinne. Okei, yritä ottaa kiinni. Hop! Hyvä! Yes. Suolaa. Suolaa. Sitä laitetaan vähän vähempiä. Mä kokeilen heittääkin. Liiku sinä sivuttain. Ota sieltä. Ota kiinni. Hop! Hyvä! Sä pistät pahoja heittää. Ei go! Joo. Sitten. Mitä sitten oli vielä?
Kananmunat. Kananmunat. Ota sieltä. Mäpä autan, kun meillä on nyt hirveästi. Joo, kananmunia ja vähän. Mä annan sulle kans. Muutama. Oho, sä säkin. Nyt kananmunat sinne, joo. Lisää otat oikein kunnolla ja sinne. Noin. Ei riitä 4 kananmunaa. Hei, otetaan vähän lisää. Sitten voi vähän pyyhkäistä loppuja pois. Mä annan sulle lisää. Tuossa on 2 vielä. Ja vielä. Noin. Sinne meni. Näin voi kotonakin tehdä. Joo. Mistä se on tosi kiva. Mä oon monesti kokeillut. Meillä ei kyllä iskään. Joo, joo. Molemmat yhdetyä. Tulee oikein kuohkeita ja hyviä. Ja nyt sekoitetaan yhdessä. Mitä muuta se? Onko siinä nyt kaikkia? Tiedätkö joku, onko kaikkia lättitaikinansa nyt? Meillä on jauhot. Joo. Maito. Sokeri. Suola. Ja kananmunat. Kyllä. Vispaa vähän lujempaa. Auttakaapa siellä kotonakin. Joo, kunnon vispaukset sinne. Vaihdetaanpa suuntaan välillä. Joo. Mennään oikein se kanssa. Nähdään sillä väliin lätty tuo paistinpannu. Joo. Onko sulla tulitikut mukaan? No tota. Hei, on täällä. On täällä. Ui. Otetaan se pois. Joo. Laitetaan tuosta tuleet sinne. Roihua oikein kunnolla. Pikkusen löyhytä, että rupia tulta tulee sitä. Hyvä. Joka puolelta vähän. Noin. Näyttää se siinä. Kauhia pannu. Mä pautan sun. Ota 2 kaavaa onneksi tässä pannussa. Noin. Voita. Joo. Nokare. Kui iso nokare? No, puoli kiloa. Joo. Noin. Otappa sieltä kahvasta kiinni ja veät sinne, niin mä veän tänne päin. Yhtä aikaa menet. No niin, onko taikina jo noussut siellä? Kyllä. Laitetaanpa täällä. Ui, sehän alkoi sihisee ihanasti siinä. Mikä tuoksu. Heiluta. Nyt on molemmilla, kaikilla on omat pannut siellä, paistinpannut. Nyt rupia heittelemään niitä lättyjä sen. Ensin sihautat sitä vähän se, että se lätty irtoaa sieltä pannusta. Ja alhaalta ylös. Heitto! Ja kiinni. Ota kiinni. Hyvä. Ja sitten se saakin laittaa pois. Seuraava lätty. Noin. Ja taas vähän siellä pyörittele. Voita riittää, kun laitettiin kerralla kunnolla sitä. Tarvi heti lisätä. Joo. No niin, ja sitten heitetään. Ja taas. Heitto. Valmiina. Ja nyt! Mulla lähti vähän tuonne sivulle. No lähti. Onneksi. Sai kiinni. Sai kunnolla kiinni. Ja näitä lättyjä voi paistaa vaikka kuin paljon. Sitten. No mulla tuli jo vähän nälkä tässä. Mulla on kans maha murisee vaan hirveästi. Hei, mulla on kuule lautaset meille. Hyvä. Tää on semmonen reppu, missä kuule löytyy kaikki. Kermavaahto. Oi ihana. Se on pullosa. Joo. Hillo. Laitetaan se tuohon, joo, niin saa sitten. No niin, ei muuta kuin lättyy lautaselle. Kaijakko mullekin lättyy. Oi. Tää kermavaahto, että sä et osaa säkyä. Niin, sä et pysty. Laitapa mullekin sitten kermavaahtoisen. Joo. Thanks you. Oho, sitähän tuli. No mitä sä hillo laiteta? No sinne johonkin. Tuonne vähän. Noin. Kiitos. Ja mä kyllä rullaan tämä oikein kunnolla. Rullaat sen läty oikein sinne. Iso haukku. Aikoo hyvää. Ai, tää on kyllä niin hyvä. On ihana. Mä menen kyllä retkijakkaralle taas istuun. Mä menen tähän tavalliselle. Okei. Okay. Ai, että on hyvä. Oi kouja, kun rupeaa väsyyttä. Oi, kun maharki tuli niin täyteen. Se on kyllä ruokalevoaika. On. Ei muuta kuin sinne selälle maate. Käykää teki siellä kotona ruokalevolle. Joo, tai sitten siellä. Oi, että onpa hieno. Hei, voinko mä kysyä sulta yhden jutun? No, voi. Mulla olisi täällä yksi
tietokilpailukysymyksiä. No niin. Hei kuule, että niin, mikä eläin on erikoistunut ammuntaan? Tiesitkö sä semmoista? No, tietääkö joku siellä? Pitää katsoa oikein kiikarilla, että mä näen. Joo, Aada. No onhan se. Tiesitkö sä? No mitä en? No lehmä, tietenkin. No totta kai. Joo. Ja miksi hirtä ei voi lypsää? Tietääkö joku? No. No, etkö sä mukaan tiiä? Väsyttääkö sä niin paljon? No tietenkäänkö ämpäri ei mahu sinne alle? Se on niin pieni se iiri. No totta kai. Nee. Sitten, mikä pieni koira, makkaraa popsi? No, tietenkin hauska. Mä tiedän. Mopsi. Aivan oikein. Hyvä. All right. Me jää tänne, kuulkaa ottaa pikku tirsat. Ottakaa tekin siellä tirsat ja mitäs me sitten ensi viikolla touhataan? No ensi viikolla niin maanantaina jatketaan tasapainojumpan parissa. Joo. Senioreitten tasapainojumppa. Joo, mutta nyt me nukutaan kuitenkin viikonloppu tässä. Kyllä. Ei muuta kuin hyvät viikonloput vaan kaikille ja kiikarit mukaan ja luontoon lätynpaistoon. Heippa. Hei hei.